Ja hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö. Lähdetään tänään vähän ottamaan noita nyppylöitä haltuun tässä Saariselän keskustassa, Iisakkipäätä ja Kaunispäätä. Mennään tämmöstä siirtymäreittiä tuolta ihan mökin huudeilta tonne hiihtoladun viereen, mistä menee yhteiskäyttöreitti, mitä voi sitten fillaroida. Saa niinku oikein vauhtia. Hyvä lämmittely heti alkuun. Tästä tullaan tähän hiihtoladun viereen. Tästä lähtee toi yhteiskäyttöreitti. Erittäin kaunis tiistai-päivä, niin ei se ihmistä porukkaa on paljon täällä liikkeellä. Toivottavasti nyt ei ihan mikään hirveet ruuhkat tässä fillarireiteillä. Pääsee ottamaan vähän vauhtia. Neitikin siellä tulee perässä ihan vauhdikkaasti. Ollaan sen verran saatu kilsoja tässä tämän reissun aikana, että on löytynyt taas se tatsi tähän touhuun. Joo, ja tässäkin mutkaa. Järkyttävä määrä ihmisiä liikkeellä. Ihan näitten mökkien vierestä. Tässä on paljon persaukisten firmojen mökkejä. Löytyy valtionyhtiöitäkin. Tää menee nyt sitten tämmöstä ihan pyörätietä tää reittiä. Mennään tosta keskustan läpi ja sitten vasta tuolta Kaunispään juurelta lähtee semmonen vähän kapeampi polku. On tässä jonkin verran pujatteluja ja kivoja suoria tänne ylös. Tää on niin loivaa, että sähköläskipyörällä saa ylläpidettyä mukavaa vauhtia. Tästä tää seurailee tätä ylös menevää autotietä ja ei täällä niin hirveästi enää Kaunispäässä olisiko tilaa joka paikassa, kun toisella puolella menee kelkkareitti ja tässä menee tämä ja sit onkin jo mökkejä tuolla puolella. Alkaa olla aika täynnä tämä rinne. Hiihtoladun kanssa samaan aikaan yli reitistä. Tulee autoja. Ei just nyt. Tää alkaa loppumaan puustoja täällä Kaunispään rinteessä. Sitten mentiin. Hei. Jaha, sitten alkaa aika jyrkkää nousua tää loppupätkä. Vähän on jalat hapoilla, kun niin monena päivänä on kaikkea harrastettu ja pari päivää lasketeltiinkin tossa, niin ottaa ihan reenistä tämä. Olisi tää aika raaka nousu ilman sähköjä. Ei, silloin mennään vaan vähän hiljempaa. Kyllä välityksiä näissä vehkeissä piisaa silleen, että näitä polkee. Alkoi taittumaan jo. Ihan pian ollaan huipulla. Eihän tämä ole pitkä eikä paha nousu, että tästä on hyvä aloittaa. Joha. Huipulle tultiin. Paraati paikalle tuohon eteen. Mulla oli siinä niinku Eko vitosella ja nelosella, eli puoliteho vitonen. Mulla oli vitonen, kun toinen tuossa nousi vitosellakin ihan niinku hirveän raskalta. Joo, no se on aika jyrkkä nousu. Mutta siis... Otetaanko Minttu tauko? Aika liian tauko. Joo, otetaan vaan. No olipahan siellä porukkaa. Ja melkoisesti. Hyvä, että oli minttukaakaot ja kaljat tietysti. Katsotaan millainen reitti tällä kertaa on tää. Tää on vähän vaihdellut, että mistä tää on vedetty. Hiihtoladun yli mennään tästä ja mennään alaspäin ja... komea lasku. Vauhtia tulee, jumalauta! Vähän vauhdikkaampaa mitä tonne ylös oli kavulta. Ja ihan suoraksi jätetty tää. Sais olla vähän mutkia, niin tuu niin hurja vauhti. Itsestään se kiinni on, mutta kun on tämmöstä suoraa, niin totta kai sitä tekee mieli ottaa niin paljon vauhtia, kun vehkeestä lähtee.
Aika hurja lasku, eikö? Juu, mä voin ihan jarruttamassa tuosta. No, kyllä siinä joutui jarruttelemaan. Aikamoinen. Melkein kannattaisi ehkä seuraavan kerran kun tulee, niin painaa mieleen tää ja mennä toi ylös. On kivempi pitkä loiva lasku sitten reittiä pitkin. Ois laskea se mikä tultiin ylös. No tää menee vähän sitten tällaiseksi, että nyt huristellaan alas tämmöstä pyörätietä. Ja tässä on vähän ikävä se, että tässä on kauheita kallistusta just väärään suuntaan, niin täytyy jarrutella hirveästi näissä mutkissa. Et niinku totakin mutka käytyy oikein, niin tie kallistuu vasemmalle, niin ei oo kaikkein kivointa. Ei saa otettu silleen kivasti. Niinku tää. Joutuu jarruttaa niin paljon. Lähtee takapyörältä koko ajan pito, vaikka nastat onkin alla. Tänne tää laskee ja tästä sitten mennään noiden hotelleiden vierestä tonne hiihtolatojen NS-starttipaikalle ja sieltä lähtee sitten tonne Iisakipäälle nousu. Sitten tänne. Täältä menee tämmönenkin. Maatana kun ei oo kyllä yhtään luottoa nyt jotenkin renkaisiin. Täytyy ottaa vähän painetta pois. Jotenkin nyt on niin liukkaan olosta, että ei oikein pidä. Kyllä on kapuumista tässä. Tää on niin jyrkkä kävelyreitti tämmönen, että Ei olisi hauskaa, jos olisi vaikka satanut vähän jotain alijäähtynyttä vettä. Tää siellä Pulkkamäki. Nyt ollaan tällä Iisakipäälle nousevalla reitillä. Tämä on todella hauska. Monet vanhoista katsojista ainakin on nähnyt niin monta kertaa, että tää on perinteinen joka kerta, kun mä Saariselällä olen, niin mä tämän kiipeän. Aivan joka kerta olen mennyt. Välillä on mennyt joulukuussa. Varmaan jouluaattonakin on joskus kiivennyt ja hyvin kulkee. Puolitehoilla mennään nyt avustuksesta ja vauhtia piisaa. Vähän nousuja. Tästä pienempää silmää ja ylöspäin. Täällä tämmöisiä kivoja nyppylöitä on tällä reitillä. Kiitos. No, porukkaa riittää. Siihen uppos. Siinä olikin vähän pehmeämpää reunassa. Ja sitten mentiin. Tässä tulee kiva nousu. Sieltä täytyy vähän laittaa vähän lisää jerkkua. Ja vetoa. Nousee. Vähän pienempää painetta. Vähän sinne noustiin. Niitä. Veto pois ja mentiin. 2 vetoa siis. No tommoset nopeat rypistykset tuntuu. Pääsitkö sä tän kohdan ylös? Hyvä. En jaksa. No on aika pahoja nämä rypistykset, kun tulee tämmösiä. On kyllä ollut niin paljon porukkaa tällä reitillä, ettei ikinä voi sanoa, että täällä on oikein ruuhka. Upeat maisemat. Onko jano? Juodaan vähän vettä. Hetken matkaa taas on tämmöstä vähän tasaisempaa ja sit kohta tosta Pääsiäiskurun vierestä lähdetäänkin jyrkkään nousuun. Paljon näkyy fillarin jälkeenkin tässä. Kyllä on pyörät ollut liikkeellä täällä. Mut silti tosi paljon vähemmän täällä näkee fillareita mitä noilla fillarireiteillä. Tämähän on siis ihan sallittu pyöräily. Mutta tässä on se, että jos on hieno päivä, niin täällä on paljon kävelijöitä koiriensa kanssa, niin joutuu ottaa ne huomioon. Ja nyt en sit tiedä, että mitä hittoa.
Tässä taitaa mennä tuonne seuraavaan risteykseen asti. Nyt hiihtolatuu pitkin. Joo. Nää vähän vaihtelee milloin näitä täällä tehdään, mutta ei se ihme sitten, että tuolla tätä hiihtolatua tonne eteenpäin tuli pyöräilijöitä vastaan. Ei tää pian kestä. Mennään keskellä. No siinä olikin pitkä matka, että mentiin tätä latua pitkin. Tuolla on kyllä selvä kyltti, ettei pyöriä tästä eteenpäin. Vähän epäselviä välillä nämä. Mut sit me lähdetään tonne päin. Vähän pompottavassa kunnossa tää reitti välillä on, kun täällä kävellään niin paljon. Niin välillä pyörän sarvissa aikamoista hakkaamista ja tärrytystä. Tosta ylös silleen, että tärinä käy. Vähän isompaa vaihdetta ja isompaa avustusta, niin käy näppärästi. Pääsiäiskurva alkaa näkymään tossa suoraan edessä nyt tuolla. Ihan tuuleton keli tänäänkin. Aivan mahtavaa. Tullaan tähän kurun reunalle. Ei tää näytä videossa yhtään niin semmoiselta jännittävältä jyrkänteeltä, mitä tää oikeesti on. Varsinkin jos on tässä vähän pyörällä vauhtia, niin toi kuru tuossa vieressä nostaa vähän verenpaineita. Varsinkin tässä mutkassa, kun näyttää, että tää sukeltaa tonne suoraan alas, mutta ei se sinne mene. Hienon näköinen paikka. On sieltä joku uskaltanut laskeekin tonne. Ainakin lumilaudalla on tultu alas ja siitä on vedetty suksilla. Toi on aika hurja kyllä. En tiedä, uskaltaisiko itse. Sitten mentiin ylöspäin. Tää on aika jyrkkä nousu ja silloin kun tää on jäinen, niin se on ollut aika touhua. Viimeksi kun tätä kiivettiin vuosi sitten, niin silloin tarvi 2 vetoheittää tässä niskaan, kun ei vaan pito riittänyt, mutta nyt on ihan eri keli. Ja tää joka kerta täytyy suorittaa tää Iisakki päällä kapuminen. Tää on pakollinen juttu mulle. Suosittelen kyllä kaikille muillekin. Päästiin. Ei se nyt niin paha ollut. Se oli viime vuonna paljon jäisempi nousu. Nyt ei ole yhtään jäinen. Sitten onkin kova lasku. Toivotaan, ettei nyt tule paljon liikennettä, niin saadaan ottaa vähän meininkiä tähän touhuun. Neiti varmaan ei tule ihan näin kovaa perässä, mutta mä otan vähän vauhtia. Jumaliste. Kovaa paanaa. Hienosti kulkee. Hyvin toimii pyörä nyt. Kapea vaan tää kova kohta tässä reitissä. Varaa mennä sivuun tai huonosti. Silmät tuota, ois pitänyt ottaa lasit mukaan. Hop. Nyt on vauhtia liikaa tähän mutkaan. Hop. Se oli vauhdikas. Innostui vähän liikaa. Ei se mitään. Ei oo eka kerta kun mä flaiskautan tossa kohdassa nurin. Se tulee tosi nopeasti toi mutka vastaan. No tää hidastuu tää meno täällä sitten jonkin verran. Tosi kapea reitti ja niin kuin näkyy, niin heti kun menee sivuun, niin sinne uppoo rengas. Tää on niin upeita maisemaa kanssa. Tämä kohta. Tää reitti. Tää on oikeesti välillä tosi haastavaa. Menee vaan niin upeista paikoista. Tuollahan menee hiihtola toki tonne. Laskee täältä Iisakkipää viereltä. Sieltä me viime hiihtoreissulla mentiin. Sekin on aika jyrkkää.
loppua kohde. Sitten mentiin. On tosi paljon tommosia jälkiä, missä on rengas on tipannut. Tulee just silleen mutkassa, että tarvitsisi siitä mennä, mutta sitten ei pääse. Niin hienoa. Tässä tulee aika paha paikka. Noniin. Hei, vuodessa on tapahtunut edistystä. On se on aika paha kohta. Jatketaan. No tässä vähän haarautuu polku näköjään. Täytyy valita, että kumpaan reittiä menee. Sitten tänne. Oliko tässä sitten? Tässä on vähän haastava kohta. Siellä on just tuossa ylämäessä joku, niin täytyy vähän odotella. Noniin, 2 vedon paikka ja täydet tehot. Ja tästä täytyisi saada semmonen mutka vedettyä, että pääsee tästä menemään. Ja oho, onpa se kapea. Noniin, sit siitä. Noin. Saatko sä vedettyä? Ep. Saan. Se oli oikeesti aika jyrkkä kohta. Tuliko sä tuolta vai tästä? Tosta. Joo, tässä loppupätkässä tosiaan on vähän haastavia kohtia, mutta kyllä niistä selviää. Tulee taas kiva pätkä. Tämmöstä tasasta suoraan loivaa alamäkeen ja oi voi, aurinko paistaa tänne niin hienosti. No kyllä täällä vaan puut on tosi lähellä näitä sarvia joka kohdassa. Täällä tulee kans muistaakseni aika paha nousu ihan pian. Niin kivoja kohtia. Tämmösiä monttuja. Täällä tulee sit taas semmonen, että 2 veto päälle ja tästä vauhtia. Ja sitten rinteessä pienempi vaihde silmään, niin sit tästä pääsee. Tän ylös asti ja mennään auttamaan neitiä. Kyllä tälläkin pääsee. Kuule, tuntuupa oudolta tämä pyörä nyt pitkästä aikaa, kun on ajanut tuolla klohmolla. Kyllä sä sen vielä pääset. Alkaa tämä reissu tulee päätökseensä. Tästä mennään tonne yli ton urun toiselle puolelle ja siellä ollaankin sitten taas jo ihan tossa keskustan tuntumassa. Mulla nykyään voi sitten laittaa myös superkiitoksia, jos tykkäät videoista niin paljon, niin mulle tulee suoraan siitä vähän tukea. Motivoi tekemään näitä videoita lisää. Otetaan muuten toi tosta vielä. Tästä on joku tehnyt vähän oikeamman kohdan, niin hienosti. Pistäpä kanavaa tilaukseen ja tykkäystä videolle. Ja tämmönen reissu. Pysykää kuulolla, näitä tulee lisää.